Mä luulen, että Jani saa tulla kans kerran. Ihan tämmöisenä ilman, että muuta. Nyt se on niinku kaatteessa lähdössä. Ihan sama mikä tälle punaiselle pystyy, niin se on taas täällä ja tuolla. Ihan niinku täysin. Mä muistan saakka, että eka kerta tänne pystylle oli semmonen, että sä tulit kylkiä. Nyt se oli järkevämpi. Mä tulin ihan aivan sieltä kulmasta ulos. Okei, nyt